Emma täällä, moi! Mä koitan nyt nopeasti selittää nämä mun arkielämän palvelut, mitä haluaisin vähän kehittää. Ensimmäisenä lähdetään leville. Noihin kausikorttiasioihin haluaisin kiinnittää huomiota. Eli kausikortin omistajana, jos teet elämässäsi virheen ja menet unohtamaan sen kausikortin vahingossa kotiin tai vaikka niin toiseltakin taskuun toiselle paikkakunnalle, niin kuin on käynyt, niin sitten ei mitään, sä oot tullut viikonlopuksi leville laskettelemaan, sä menet sinne hissilippupisteelle, että nyt on käynyt tällainen, että voisitteko te tavallaan printata sen uudelleen sen kausikortin. Mutta aika suolaisesti rokotetaan asiakasta tässä kohtaa. Eli sit jos sä haluat kausikortiomistajana tulostaa uudestaan sen kortin, niin se maksaa sellaista 40-50 €, mikä on omasta mielestä aika kohtuuton hinta jo valmiiksi kalliin tai totta kai niin kuin arvokkaan kausikortin päälle. Ihan vaan silläkin ajatuksella, että totta kai tämä on ihan täysin inhimillinen moka, voi käydä kelle vaan, mutta se hinta, mikä siitä pienen kortin niin kuin tavallaan tulostamisesta tulee, niin se on mun mielestä ehkä kohtuuton vaivaan ja aikaan nähden, mitä se vaatii. Ehkä sellaisena pienenä palvelukehitysideana voisin tarjota ihan semmoiset, että jos tällaiselle kanta-asiakkaalle, joka on muutenkin ostanut sen kausikortin, niin sattuu käymään tämmöinen inhimillinen moka, niin ehkä hissiyhtiönä tarjoisin vaikka kerran tai miksei vaikka 2 kertaa. Että sä voit uudistaa sen sun kausikortin tällaisessa tilanteessa, vaikka marginaalilla summalla 50 €. Ja aivan varmasti asiakkaalle jää paljon parempi fiilis kuin siitä, että nyt sä joudut maksaa jo 50 tällaisesta unohduksesta, ja todennäköisesti se ärsyttää se unohdus jo itsessään, mutta siihen päälle sä joudut maksaa vielä 50, niin voin kertoa, että kyllä se aika nihkeältä tuntuu. Toinen juttu liittyy myös tuonne leville. Vaatekaupat. Muut palveluthan siellä toimii, siellä on ravintoloita ja ruokakauppoja ja näin, ja ne on ihan hyvin auki, mutta vaattekaupat ja urheilukaupat, niin varsinkin tällainen niin kuin ihan aktiivisimman sesongin pikkusen ulkopuolella, eli nyt vaikka sanotaan, että syyskuusta tammikuuhun, vai mihinköhän asti, syyskuusta joulukuuhun, niin stadiumit ja intersportit menee siis 6 kiinni, joka sekin tuntuu ehkä vähän niin kuin haastavalta. No ajattelen turisteja ensinnäkin totta kai, ne tulee ja ne käy rinteessä menee 6-7 aikaan kiinni, jos haluaisit sen jälkeen vielä lähteä käymään jossain, niin se ei onnistu, koska ne kaupat on kiinni. Heidän näkökulmasta, jotka tulee ehkä muualta, niin se voi myös tuntua tosi oudolta, koska todennäköisesti siellä sitten palvelut on paljon myöhempään auki. No ihan sitten tällaisen normipulliaisen näkökulmasta, sä teet työpäivän ja pääst 4 aikaan töistä, jonka jälkeen sä haluaisit ehkä käydä jotain hankkimassa tai käydä ihan muuten vaan siellä, mutta sä et välttämättä vaan yksinkertaisesti ehdi, koska se kauppa, ne menee jo 6 kiinni. Niin tavallaan ehkä niin kuin itsestä tuntuu, että se aika paljon kyllä verottaa niitä, tai tavallaan se karsii niitä ostajia ihan vaan sillä, että se kauppa menee niin aikaisin auki. Että sitten jos pikkusen pidentäisi vaikka sinne 8, edes 7-8 asti sitä aukioloaikaa, niin olisiko se niin iso taloudellinen tappio, että sitä ei kannata niin kuin palvelun tuottajan näkökulmasta tehdä. Tai todennäköisesti on, koska ne kaupat menee niin aikaisin auki, mutta ehkä tällä asiakkaan näkökulmasta niin tuntuu jotenkin hankalalta ja tylsältä, koska siellä sitten haluaisi kuitenkin käydä. 3. tulee mieleen siis itsepalvelukassat tuolla K-ryhmällä ja Minimonissa. Ne on jotenkin tosi vanha-aikaiset ja jopa semmoiset käppäiset. Ne itsepalvelukassojen ja käyttöliittymisistä siis puhun. Eli tavallaan siitä screenistä, mitä sä näppäilet, niin se on semmoinen kolkko ja vähän semmoinen, niin kuin, jos puhutaan tällaisesta käyttöliittymän nopeasta opittavuudesta, eli miten helppo sun on niin kuin, tavallaan hahmottaa se ja oppia ja miten sä niin kuin, pystyt sieltä löytämään ne nappulat, mitä sun pitää seuraavaksi painaa. S-ryhmässä ja esim. Lidlissä mun mielestä toimii tosi hyvin, mutta näissä 2 edellä mainitusta Minimonista ja K-ryhmässä, niin se on hankala. Ja sulla menee tosi paljon aikaa, ainakin itsellä menee sillä lailla, että vaikka mä oon käyttänyt niitä monta kertaa, mutta edelleen mä oon ihan silleen, että no okei, mikä nyt seuraavaksi. Niin tällaisella käyttöliittymäuudistuksella varmasti tekisi tosi paljon. 4. nostan esiin apteekkipalvelut. Ongelma ei varmasti koske ketjupalveluja, apteekeita, eli yliopistoapteekkeja ja muita tämmöisiä ja isoja kaupunkeja, mutta ongelma koskee ehkä enemmänkin tämmöisiä yksityisapteekkeja. Eli kun on resepti olemassa ja sä lähdet sitä sieltä lähiapteekista hakemaan ja sitten käykin niin, että okei, sitä ei olekaan nyt saatavilla,
niin seuraava vaihtoehto on se, että itse rupeaa Google Mapsista hakemaan, että no missä se on seuraava lähiapteekki, että olisiko siellä. Ja sitten sä joko lähet sinne, tai sitten sä jäät odottamaan muutamia päiviä, että se tulee sinne sun omaan lähiapteekkiin. Mutta jos sulla on vaikka sellainen tilanne, että sun pitäisi saada se jo ennen, kun se tulee sinne sun lähiapteekkiin tai siinä on jotain muuta juttua, niin se on vähän ehkä hankala. Ajatuksena itsellä siis olisi semmoinen vahvan tunnistautumisen palvelu, vähän niin kuin Omakanta, eli sä pystyisit menemään sinne sun palvelujärjestelmään, klikkaamaan sitä reseptiä, mikä sulla on määrätty, ja laittamaan vaikka paikkakunnan, tai tekemään esimerkiksi niin, että valitset paikkakunnan, valitset sen oman lähiapteekin ja laitat sinne, että varaat tämä resepti. Ja sitten se joko kertoo sulle, että sitä ei ole tällä hetkellä saatavilla, mutta se on 2 päivän päästä siellä ja sä voit sen sitten varata. Tai sitten sä voit alkaa siitä hakemaan, että se ehdottaa sulle, että no tätä on vaikka tuolla apteekissa tai tuolla apteekissa. Eli asiakas välttyisi siltä semmoiselta ihmeelliseltä apteekkien pyörimisrumbalta, jossa sä etit sitä niinku yhtä reseptilääkettä tai odottelet tai mitä muutakaan. Koska ihmisillä on aina erilaisia tilanteita ja erilaisia aikatauluja, niin ehkä tämä voisi helpottaa. Mutta tosiaan yliopistoapteekeissa mielestäni toimii tämä. Hehän pystyy sieltä kartalta katsoa, että no meillä on tuolla lähiapteekissa, niin meppä sieltä hakemaan. Viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, olen tästäkin puhunut ehkä joskus aikaisemminkin. Täällä Rovaniemellä terveysasema on laitettu tonne kauppakeskuksen yläkertaan. Ja sä menet rullaportailla ensin sinne ylös, jonka jälkeen se haarautuu niin kuin 2 suuntaan. Ja se on siis aivan järkyttävä labyrintti. Minä tämmöisenä perusjulliaisena käyttäjänä niin olen itsekin siellä pulassa sen takia, että se on pimeä. Siellä on tosi paljon pieniä käytäviä, mistä sun pitää niinku yrittää miettiä, että minnehän mä nyt näistä lähden. Siellä on tosi pienet ja huonot opasteet ja ne ei niinku ole mun mielestä kohdennettu oikein. Eli sit lopulta kun sä löydät jotenkin sinne niiden kaikkien käytävien jälkeen sinne oikeaan huoneeseen, niin sun pitää löytää sieltä vielä pois. Ja mun mielestä tähän voisi niinku tätä palvelua parantaa jo ihan siis yksinkertaisilla asioilla. Valaistuksella, selkeillä ohjeviitoilla ja no itse asiassa ne riittäisi tosi paljon. Et siitä heti tuli se semmoinen, että okei, mä tiedän, että mä lähden tonne. Tai että nyt kun mä tarviin pois, mun pitää päästä pois, niin mä lähden tonne. Aika jotenkin simppeliltä kuulostaa ja varmasti tekisi tosi paljon hyvää sellaisille ihmisille, joilla on vaikka näköhaasteita tai liikkumisen haasteita tai muuta vastaavaa, niin voisi helpottaa heitä, mutta helpottaisi ihan myös tällaista tavallistakin käyttäjää. Mutta joo, siinä oli mun 5 palvelua.